24.000 Zuschauer ausverkaufte Koblenz Arena. Vielen Dank. Saa pelottua pallon omille. Kuhlström. Kuhlströmin korkea avaus. Siellä on Vark tavoittelemassa palloa. Pet on siinä vieressä. Mikäli se päättää, antaa lyhyenä. Maalille se tulee ja hyvin siellä on Jonkke Päineen välissä, mutta ei saa kunnolla. Vielä tässäkin ensimmäisellä puoliajalla vielä 6-7 minuuttia peliaikaa varmasti jäljellä ja Irakli Sirbiladze on vienyt Interin Kuopiossa jo. Pöydältä terveenä. Pallo on Antti Uimaniemellä. Seabrook siirtää siihen Curryn sekä Ameobin väliin ja kumpikaan ei palloa saa. Jonkke, Kruun. Tämmöisiä väliin syöttöjä sun muita, sehän on enemmän semmoinen kontrolloiva pelaaja. Kyllä. Ei ennalta arvaamattomia käännöksiä eikä näitä. Kruunholmin Forsell tulee vastaan. Forsell on nyt selvästi aktiivisempi kuin ottelun alkuhetkillä. Hän haluaa puuttua peliin, mutta tällä kerralla tuli melko pahan näköinen virhe, josta Jaro pääsee iskemään. Ja viime hetkeen Heikkilän Jaron pelaamisesta varovaisen. Ja sitä kautta peli muuttuu. Parikymmentä minuuttia on pelaamatta ottelun avausjaksoa. Nyt käy vastustajaa. Schüllerin syöttö taaksepäin ja näin Sara pystyy pitämään pallon pelissä. Kruunholmin Le programme de l'Arménie le 6 juin prochain, une nouvelle rencontre amicale face à l'Allemagne, candidat à la victoire finale durant ce mondial brésilien évidemment, comme le fait par exemple le Mali ou le Sénégal. Djabou, Fegouli qui n'a pas pu enchaîner. Mkhitaryan en une touche de balle et on peut écarter justement vers suuntaan töitä, mutta tekee myöskin maaleita. Mitä jos hän menisi semmoiseen joukkoon, joka hallitsee enemmän pelejä? Tulisiko niitä maalimääriä sitten enemmän? Se on hyvä kysymys. Ja nyt Jonkke kipit. Regarde Mkhitaryan. Nouveau centre, ballon dégagé par Unaris.
Ouais, c'est un peu. Merkit on selvät, sieltä lähtee Tomasianin keskitys. Se tulee maalille. Hyvä pusku lähtee. Zuschauer, ausverkaufte Koblenz Arena. Vielen Dank. Lisäajan pituus on 3 minuuttia. Sumusalo keskittää. Elmi. On cesse de le répéter, mais maintenant faut le matérialiser durant des compétitions internationales. Attention avec cette tentative, il a pu se retourner. Medjani ensuite. Se kertoo siitä, missä Jaro meni sen jälkeen, kun Helmke lähti. Hankittiin 3 uutta pelaajaa, jotka eivät ole edes avauskokoonpano kamaa.